Tervetuloa Animerfin kanavalle. Te, jotka olette täysin uusia, niin mä en ole kovin tunnettu tyyppi täällä YouTubessa. Kutsun teidät kaikki tervetulleeksi seuraamaan minun tätä kanava-aktiviteettia. Mä oon ollut aika pitkään niin poissa tästä tilanteesta, mutta nyt teillä alkaa Animerfin takaisin paluu YouTubeen. Tässä tuolla sivupalkissa on sitten, jos minun nämä videot ei oikein kiinnosta, niin käykää katsomassa noita parempia pelijäviä. Siellä on Sleikkari eli Diesley, Nesretku, Petri Himmeä, Laippavian porukka ja vielä pelimurrusta, mitkä aloitti justiinsa ton, jonka jutun aloitti Nesretku ja Sleikkari. Minkä tsiigaa ne, jos se mun kanava ei kiinnosta. Pitäkää itseni hyvänä. So